Hyvää huomenta. Tässä on Roihuvuori ja meidän parveke. Mennään keittiöön. Kaikista paras aamupala aamulla on smoothie. En tee sitä joka päivä, tai usein. Tämä oli se sana, mikä etsin. Join jo sen ja soin puuroa. Kaurahiutalia, puuroa. Ja välillä syön myös jogurttia. Mä en juo peruskahvia. Mä en tykkää niin paljon kahvista. Entä semmoista viljakahvista tykkään enemmän. Ja eilen illalla mä itse tein uunissa 7 tuntia paistettiin sikuria sen mun oman mökiltä. Ja nyt haluan itse tehdä viljakahvia. Syksyllä kävin monta kertaa metsässä ja löysin todella paljon kangassieniä. Ja sitten tehtiin vähän marinaati. Mikä on hauska meidän keittiössä on, että kaikki meidän maustet on aakkosjärjestetty. Että jos tarvii niitä nopeasti, sitten voi tosi helposti löydä kaikki jutut. Mikä on yksi paras kattila? On painekattila. Ja sen sisällä voi keittää pavuja todella helposti, nopeasti. Mä tykkään paljon ruoan laittamisesta ja leipomisesta. Tämä on mun itse tehty leipä. Todella herkullinen ja antaa enemmän energiaa kuin kaupasta ostettu leipä. Sitten mä tein vielä viime viikolla ensimmäistä kertaa kimchiitä, peruskorealaista ruokaa tai semmoista snacki, mitä voi syödä. Ja siellä on paljon piimähapan bakteeria, maitohapan bakteeria. Jotain vielä ruoasta, että mä olen kasvissyöjä. Mä en juo maitoa myös, en syö hyvin paljon, ei syö paljon muna. Ja sitten mun täytyy syödä B12-vitamiinia. Mä päätin minusta vuosi tai 2 sitten, että mä koskaan en järjestä niitä sukkia enää. Joka päivä mä vain laitan päällä mitä haluan. Mulla on semmonen iso epäjärjestys kaapissa ja sitten mä vain otan sieltä 2 ensimmäistä sukkaa. Kypärä päässä. Tässä on mun polkupyörä. Mennään kouluun. Olen Katarina. Olen kotoisin Virosta. Mun äidinkieli on viron kieli. Olen 26-vuotias ja nyt opin maalaustaiteita. Kuvataide akateemiseen. Silitin metrosanoo. Nyt olen perillä. Oli hyvä matka. Pyörällä ja metrolla.